projektipäällikkönä tästä pohjoisen luomudemonstraatiosta verkostossa, joka tämänkin Hellopinnan päivän järjestää. Meillä toimii tässä ohella myös osaamisella tehoa luomutuotannon koulutushanke, ja nämä hankkeet jatkaa toimintaansa vielä ensi vuoden loppuun. Elikkä ihan niin kuin eroja kyllä, ja kasvukausihan on ollut taas tavanomaisen erikoinen, että keväällä oli sitten. Tämähän on ollut aika pitkää luomussa, niin kuin 89 vuodesta lähtien, ja maitoa meillä on tuotettu, niin sitten 3 vuotta sitten hankkiuttiin lehmistä eroon. Ja niin silloin Liminghausmeijeri, niin se oli ensimmäinen, lähti maitoa tuottaa nyt, että meillä on se pisin luomumaitohistoria Suomessa. Täällä Pohjois-Pohjanmaalta se on lähtenyt luomumaitotuotanto liikkeelle, vaikka tuossa sitten niin tuossa valtakunnan tiedottamisessa välillä puhutaan, että se on jotakin toista päin Suomea alkanut. Kyllä ne kävi täältä katsomassa sitä luomumaitotuotantomallia. Tuolla sitten noilla lajikekokeilla, ohra- ja kauralajikekoe, niin siellä on 40 kiloa se mihin tähdättiin, niin siellä ei ole tuo juolavehnä ihan noin rehvakkaasti kasvanut. Ja kyllä kun katsoo noita vaikka tavanomaisenkin viljelyn peltoja, niin moniin pelloon se nyt on tullut heinäkuun lopulla aika, varsinkin niin ohran niin päällikasvuksi. Tämä oli ihan niin kuin hietta. Mä muistin silloin, kun tämä raivattiin, niin tämä oli niin kuin hyvin niin ohut turpeen. Että kun se mitä sinne raivattiin, tähän jäi ihan jäi hieta. Niin ei siinä ollut semmoinen murtaisuutta oikein mitään. Joo, että sehän on lukein tutkimuskin niin kuin ympäri Suomen niin kuin väittää vähän toisenlaista, että maiden niin kuin multapitoisuus on niin kuin laskenut tässä kymmenien vuosien saatossa Suomen tasolla, mutta siellä ei tietenkään luomutiloja ole sitten kovin montaa edustettuna siinä, että siellä on vain muutamia ja valtaosin on tavanomaiset tiloja. Jos viljaa viljellään jatkuvasti niin kuin tavanomaisen viljelyn keinoin, niin kyllähän silloin köyhtyy ja se multa häviää sieltä, mutta tässä on käynyt toisinpäin, että semmoinen etu tästä karjataloudesta ja luomusta kyllä näyttäisi olevan. Ja nyt kun on näitä sään ääriilmiöitä, niin se tulee entistä tärkeämmäksi meidän saada multavuus siellä kohilleen, eli mahdollisimman paljon humusta niin, että se pystyy sitten kuivan aikana pidättämään vettä, niin ainakin on siinä mielessä ollut tyytyväinen. Terve, se maanrakenne, niin paremmin se kestää kuivuutta kuin semmoinen pilalle tulee. Kyllä, ja sitten rakenne, se on kunnossa, niin kyllä se sitten, kun on vaan tarkkana, ettei mene märkänä polokeen, niin se kyllä sitten se on sitten hyvä kyllä jatkossakin. Se voi huolimattomalla työllä yhdellä ajokerralla saada pilalle, mutta sitten korjaaminen kestää vuosikausia. Toinen puolisko sitten ensimmäisen pikkurehuvuuden jälkeen.